No niin. Morjesta vaan pitkästä aikaa videopäivitystä tänne YouTube-kanavalle. Työrintamalla ja vapaa-ajalla on ollut kiireistä ja on vain todettava, että kevät on tullut myös Kiuruvedelle ja täällä on mukava ulkoilla ja olla liikenteessä, kun aurinko hellii ja onhan tätä kevättä jo odotettukin, kun lunta tuli talvella aika paljon. Mutta ei tässä sen kummosempia. Monenlaisia hauskoja juttuja on mennä viikkojen aikana tapahtunut ja tietenkin alkuvuodesta kerroin, että aion hommata metästyskortin ja lupaus on pidetty ja metästyskortti on nyt sitten plakkarissa ja tulevaa syksyä odotellessa sitten, että nyt jos on jotain hyviä vinkkejä, miten ruveta valmistautumaan tulevan syksyn metsästykseen, vaikka kesä on jo edessä, niin kaikki vinkit otetaan avosyliin vastaan, että tämmönen raportti tällä kertaa. Palataan asiaan, moikka!